Ei vaan siis kumpikaan polutinot aika oli itsessään, niin ei nyt ole mitään niinku. Mut edelleen jos tarvisin valita Suomesta, valitsisin kuitenkin kaklin. Mä en jotenkin, onko sitä polutinoita niin hyviä? Tai on. No, mä oon varmaan nähnyt vaan semmosia rumia sitten. Niin ja sit niin. Mä luulen, että kun mä nähnyt jotain vuotiaita tai jotain semmosia, ne on ollut niin karmeita. Ja... Siis karmeen näköisiähän ne on järjestäen. Mutta se ulkoinen se ei ole välttämättä niin ykkös tärkeä asia. Laittaa mikrofon hinttu. Mutta niin kaklistahan pystyy ihan suoraan sanomaan, että se ei niin kovinkaan pahasti sua itseään läpi, koska mulla on 3 kaklia vaan saa saman käsiin, niillä on 2 viikkoa, kaikki 3 yhteensä nuorimmat vanhempaa ikäeroa, että niinhän voisi ihan täysin verrata. Niin kaikki on ihan emiensä luonnoisia. Eli niin ihan tasan tarkkaan vaikuttaa namma. Että jos hyvän namman laitat sillä, niin tulee hyvä valsaa, jos laitat huono tappa, niin muuhun. Ja harmillisesti tuli yksi